Vuoden ensimmäinen metallinetsintäkohteemme on uudisrakentamisen alla oleva vanha Kakkaraisen kylätontti, jonka historia ulottuu keskiajalle asti. Vinkin lähettäjän mukaan sieltä olisi 1800-luvulla löydetty ojankaivuun yhteydessä vanhoja hopeakolikoita. Nyt olisi viimeinen hetki mennä tutkimaan aluetta ennen kuin alue on täynnä betonia ja asfalttia. Keskiaikaisen talon sijaintipaikka on tietysti muinaisjäännöksenä suojeltu, minkä takia etelänpuolinen pieni pelto piti olla pääkohteenamme. Mutta se oli jo rakennustyömaata. Ainoaksi etsintäpaikaksi jäi idänpuoleinen metsäalue, jossa on myös hyvät mahdollisuudet kiinnostaviin löytöihin. Paikan päällä maasto suosi metallin etsintää, mutta melkoisia haasteita toi se, että alue sijaitsee nykyään lähiöiden keskellä, joten roskaa oli ja paljon. Katsotaan nyt, mitä tuhansien pullonkorkkien seasta onnistuimme löytämään. Tämä kuparista tehty laatta antoi metallin etsimellä erittäin vahvan signaalin ja olisi voinut antaa pääni pantiksi, että maan alla on isohko vanha kolikko, mutta eipä ollut. Laatan toiselle puolelle on stanssattu nimi Jari ja toiselle puolelle Tuija. Ehkä tämä on jonkinlainen pariutumiseen liittyvä esine. Ajoitusta pystyy vain arvailemaan, mutta Jari-nimi oli suosituimmillaan 60-70-luvulla ja samoin Tuija. Joten parikymppisenä rakkauden huumassa esine olisi voinut kadota 80-90-luvun vaihteessa. Kuparista tehtyä karjan korvamerkkejä löytyy pari kappaletta. Näiden historiasta ei tahdo kuitenkaan löytyä juurikaan tietoa, mutta samantyyppisiä on löydetty eri puolilta Eurooppaa ja siellä ajoitusta on veikkailtu 20-30-luvuille, ennen sotia kuitenkin, jonka jälkeen kaiketi tuli teräksestä valmistetut korvamerkit. Jos joku teistä katsojista tällaiset vielä muistaa, niin kertokaa ihmeessä. Ja moderneja kolikoitakin löytyy 3 kappaletta, joista vanhin 1 pennin kolikko on vuodelta 1972. Kielo 10 penniä vuodelta 1990 ja nykypäivän 20 senttiä vuodelta 2001. Kylän mielenkiintoisen historiaan liittyy myös 1800-luvulla ojankaivuun yhteydessä löytyneet hopeakolikot. Voisiko siellä mahdollisesti olla kolikkokätkö? No, se ajatus tietysti meitä jonkin verran kiehtoi, mutta hopeaa ei kuitenkaan löytynyt. Pieni uudempi kolikkokätkö kuitenkin, josta samasta kasasta löytyy yhteensä 11 kolikkoa viime vuosisadan vaihteesta. Nämä olivat todella hyvässä kunnossa löydettäessä, mutta nyt kuivuessaan alkaa pinta rapistua, joten nopeutetaan prosessia ja tutkitaan niitä tarkemmin puhdistettuina. Kolikkoja olikin yhteensä 12 kappaletta ja ihan kohtuullisessa kunnossa. Autonomian aikaisia 1 pennin kolikkoja kasassa oli 6 kappaletta ja yksi sen ajan 5 penninen. Itsenäisyytemme ensimmäisiä 5 pennisiä oli 4 kappaletta ja yksi 10 penninen. Vanhin kolikko on vuodelta 1883 ja uusin 1926. Tämä oli ihan hauska löytökokonaisuus. Paikan mielenkiintoisin löytö oli tämä hienossa patinassa oleva kolmiapilan muotoinen hela. Äkkiseltään tämän tuomitsisi hevosvaljaisiin liittyväksi koristeeksi, mutta taustapuolen 3 silmukkaa, aivan samanlaisia kuin vanhoissa napeissa, viittaa enemmän vaatteeseen ommeltavaan esineeseen. Ehkä kyseessä voisi olla vyönsolki, mutta netistä löytyy kuitenkin samanlainen vastine, joka sen mukaan on määritelty upseerin viittamaisen asusteen soljeksi 1700-luvulta. Mitään faktan tapaista en kuitenkaan löytänyt, mutta paikan historia kuitenkin tukisi tätä teoriaa, sillä paikka on toiminut myös sotilasvirkatalona aikoinaan. Erittäin mielenkiintoinen löytö. Vilkaistaan tähän loppuun löytyneitä hylsyjä ja koitetaan ajoittaa sekä selvittää valmistajaa niiden kantaleimoista. Osa näistä löytyy myöhemmin toiselta metsäpiippaluretkeltä, josta ei oikein muuta järkevää löytynytkään, paitsi nämä musketikuulat tässä. Mutta katsotaan niitä hylsyjen kantaleimoja. Sellaiset olivat tämän vuoden ensimmäiset metallinetsintälöydöt. Ei mitään järisyttävää hienoa, mutta mukava oli kuitenkin talven jälkeen päästä kaivelemaan.
Kylän paikalla oltiin auttamattomasti ainakin vuoden myöhässä, sillä se oli jäänyt rakennustyömaan alle ja sen myötä kaikki mahdolliset upeat löydötkin. Kiitos kun katsoit ja näkemiin.